Katsotaanko sitä yhtä vielä ja sit vähän sen matkaa ainakin. Joo, mä vaihdan johonkin mukavampaa. Mä näytän vaatteiden renttaamista, kun ei se niinku... Ei kun ne on edellä, niinku... Niin. Aha. No näköjään sit vaihdetaan takaisin. Ja mennään poliisiasemalle. Vai juoksennellaanko? Joo, mene sinne vain varopilaan. Tällä ei löydä niitä. Ei niin, mutta olen taas sitä mieltä, että jatketaan ensi kerralla, jos tää on. Ja sinne pääs. Nyt sinne pääs. Viimeksi ei No kun päässyt. mulla on poliisiunivormu. Et sä päässyt viimeiskään poliisiunivormuun. Mun mielestä mulla oli omat vaatteet vaan. Mä luulen, että se ei kyllä täällä oo. No tää on kyllä selleä kanssa. Onks tää poliisin viinikellari? Safe. Sitten täällä on näitä... Onko se tää? Et kattonut kanssa. No, mä ajattelin, että mä katson, että onko täällä muita. Siellä on joku. Excuse me, are you Mr. Capello? My name is Sherlock Holmes. I'm hoping you could spare a moment to talk. Manners, what a pleasant surprise. Most of your colleagues have lacked even the simplest of common courtesies. Mennäänkö tällä, kun se oli kuitenkin Apio. haaste? You're a suspect, sir, but not yet a criminal. I shan't treat you as such. Your case is refreshingly unusual, and I wish to get to the bottom of it. Manners and enthusiasm. Huh. May you go far, young man. What can I help you with? Näin voisi tehdä. Sormet pullistunut sitten. Mä sanoisin, että se on tää, toi ei vaikuta semmoiselta impulsiiviselta tyypiltä. Joo. You are surprisingly composed for a man accused of murder. Not so easily shaken, I take it. Life is full of surprises. You'd be astonished how many deals go sour due to a force majeure. One becomes skilled at adapting. I am confident this will all be set straight. Until then, I will endure. Much how you endure that injured hand. Those bruises look painful, but you seem barely aware of it. Were you attacked? No, a minor accident, nothing more. My heady days as a man out to prove his valor are far behind me. I now know that to succeed in life, one must stay calm and plan ahead. The world will turn your way eventually. And if it does not, then one must persuade it so. Please, tell me how you ended up in this situation. Well, this morning some clients arrived to finalize their purchase of a Capello modular safe. But when we opened the door, out tumbled a dead man.
And I take it this wasn't normal. No, I normally keep my corpses in the wardrobe. Please, young man, spare me your wit. The rest of the day was a blur. I recognized the victim, and it seems so did the police. That was enough to make me the main suspect. Who sent for the authorities? No one. As it happens, we had a break-in last night. Nothing was stolen, but for insurance purposes, the report had Jotain to be tuotiin. So, police officers just happened to be on the premises when we discovered the body in the safe. You say you became the suspect when the police identified the victim. Is there history between you? Surely you jest. That man and I have never met and never would, unless he became the first deity in history to use our products. Some sort of family feud? I'm afraid I'm not familiar. You must be new to Godona. It's an old tale. Back in Italy, generations ago, the deities tried to ruin our family business. They nearly succeeded. The Capellos rightfully struck back, but there has been bad blood ever since. And does that blood flow in you too? I told you, sir, it's an old story, or it was. I fear this horrible event portends worse to come. My wife may be in danger as we speak. You mentioned you were showing your wares to some prospective buyers when the safe was opened. Who were they? Clerks from the bank. They inspected the safe from top to bottom. Pankissa ei muuten ole käyty. I assumed the sale was just a formality at that point. Ja rahaa. It's usually open, but it locks automatically. Olihan when the tällainen door mikä swings 78. closed. That's another marvelous Capello invention. A coffin that locks itself. Marvelous indeed. Help me grasp your movements yesterday. What time did you meet the customers from the bank, and did you have any other appointments? Yesterday, the bank clerks arrived at 10 a.m. Afterwards, I was alone in the office until my wife Augusta came in at 3 p.m. I left for home at 6:30 p.m. And what about this morning? Our meeting for the demonstration was set for 9 a.m. I arrived about half an hour prior in order to prepare. I have one final inquiry. Do you recall the time at which the safe door was closed? Young man, I may just as well ask you when you closed your cigar case. I have opened our safes a dozen times a day for a dozen years. I do not recall. I'd like to inquire about the burglary. I'm not sure I see the connection. But if you wish to know more, talk to Billy Lloyd, the night watchman. He scared off the thief. Was it also Billy that discovered the burglar? No, my wife did. She had stayed late yesterday. Poor Augusta. At least she's safer with the police than at home alone. Well, Mr. Capello, I think that's all I need from you at present. Where can I find your office? Here, take my card. Billy should be on site to assist with the investigation. And please, sir, would you check on my wife before you depart? Thank you. I will endeavor to speak with her before I leave the station. Please, Missäkään se treat her on? gently. Women lack our resilience when it comes to ordeals like this. I shall eagerly await your return. After all, there's little else I can do. Otetaanko se tehtäväksi? Se on varmaan se yläpuolisessa selleissä sit se vaimo. Ehkä. Hehe, uusi täällä. Minä pidän tauon nyt. Please wait in the office. The inspector will be here soon. Ehkä me vaihdamme ohjaksia tässä kohtaa. Muutenkin.
No ei pääse. Mä löydä sitä tietää. Onko se sitten jossain muussa huoneessa? Tässä... You must be the inspector. Would you be Augusta Capello? Must I really repeat myself to every baby-faced man in uniform that strides in? Forgive me, I am not the inspector, but I am working on your husband's case. Then I have nothing to say to you. Come back with the inspector in charge so that we may dispense with the endless repetition. Mikä se laudamu oli? Laudanum on jotain niinku rauhoittavaa ainetta. Arppu. Mistä hitosta se tiesi, että se on joltain a parting gift ja vuosi? Se Luulen, että se on... Joo. Whilst I prefer German composers, the harp solo from Lucia di Lammermoor stands out as one of Donizetti's finest contributions to the form. I'm sure Basilio thought the same. He did. How? Did he tell you how we met? Oh, there was no need. It is trivial to observe how much you value your memories of playing harp in the orchestra, and even an amateur Italian harpist would be familiar with Donizetti's finest work. Yes. Music is a balm in these uncertain times. It is nice to meet another who appreciates it. Much as I appreciate the truth. Please, Mrs. Capello, let me help you and your husband. I am not unappreciative, sir. But I'm afraid I presently lack the strength. Basilio tells me you were present during the burglary yesterday. What can you tell me about it? Oh, it gave me such a fright. I fainted, fell to the floor. I wish I could help you, but I'm just utterly useless. Please, I want to rest before the inspector arrives. Were you familiar with the deceased man found in the safe? No, I did not know him, nor can I conceive of how the poor soul ended up there. You've had quite the day, Mrs. Capello. I shall leave you be. If I have further questions, I may visit again later. Varmaan sinne kaupalle. Mm. Adler Street. Skaladio. Tossa. Tuolla on Anselmi Street. Pääseköhän tätä läpi päässä? Löytyisikö täältä portaat? Kun niinhän tää ollut suoraan se Adler Street. Jomas kummas päässä sitä, että nyt vaan juoksen täällä sen päästä päähän. Oliko siinä vihjeessä yhtään tarkempaa, jos sä menet sinne Casebookiin? East of... Selementti katedraalia. Niin mä luulen, että sä oot sillä katedraalilla. East. Eli siis No tänne niin, näin. niin. Onko siinä joku plakaatti? Mä luulen, että kun sä juokset se ohi, niin siihen tulee viesti, Niin se että varmaan on taas. olet löytänyt. No niin. Täällä on yölläkin Oh. henkilökunta paikalla. Hello there.
Ill-fitting pants, wonky nose. Ill. It appears to have been cut by your own hand. You must be Billy Lloyd. Oh, it's you! I knew you'd come. You did? You're Mirko Gallia, the best investigative journalist on Cordona. I'm a fan of your work. Poliisin You're vaatteissa. mistaken. The name is Sherlock Holmes, and your employer... Oh, of course. Discretion. I'm sorry. I doubt the policeman upstairs heard me, though, so your secret is safe with me, Sherlock. Mr. Capello told me you were present during the burglary and scared the criminal off the property. Yeah, you should have seen it. As soon as the burglars saw me, they went white as death. Ran out the back door of the office. I heard a thud and cat shrieks, so I think they went over the railing. Varmaan oli murtovarassa, joka meni sinne panikissa sinne piiloon sinne kassakaappiin ja But you didn't give chase. By the time I made it se outside, ei päässyt he was pois. away. So I went back to help Mrs. Capello. Saattaa olla. That kind of gentlemanly courtesy is why I'm so well regarded round these parts. What did the thief look like? Shorter than me, mid-20s, a huge scar across the right cheek going from the eye. Short hair. She didn't look like a ghost. Too corporeal. She. Ai sä. You didn't think to mention the burglar was a woman? Why did you assume it was a man? It's the 19th century, sir. Ambitious young women are out there pursuing a career, and I, for one, encourage it. Yes, yes, spare me the sermon. When did the burglary happen? Ulkona on päivä, vaikka tultiin vielä sisään. I was just talking to Mrs. Capello. Does she normally work this late? No, it's the first time it happened. Usually I'm alone at night. I was explaining to Mrs. Capello how drinking water every 3 hours can help with digestion. When she excused herself and went back upstairs. Then there was a scream, and I ran up to the office, and... I know what happened next, thank you. What about last evening? Do you have any more details about the break-in? Of course. I write down everything that happens during my watch. Take a look. Fastidious in its mundanity, but I will make of it what I can. I must go and inspect the crime scene. If I have further questions, Mr. Lloyd, I will find you. Oh, don't worry. I won't be able to keep away. Right. Right. Onks tässä... Tää ei varmaan auki. Okei, täällä on läpytsöri. Oho, vesivessä. Jännä, että täällä ei ole mitään sisältöä tää vessassa. Tänne varmaan tulee jossain. Miksi tänne muuten pääsis? They sell door locks, padlocks. No Sherlocks though, probably for the best. Imagine dealing with two of you. Ugh. Miksi sillä on housut? Se The best on the market. You can wallop them, you can burn äärä. them. Nothing will work. I bet he tested that himself. Ei kun se oli oikein. Pystytkö kysyä siltä, miksi sua ousutaan? Ei joo. No. Is this code memo still valid? Oh yes, it's the same combination code everywhere. It corresponds to Mrs. Capello's birthday, actually. In fact, during this year's celebration, I was allowed a sip of champagne. That's when I had to dry my trousers, and then I had to... Okay, thank you, Billy. That's about all of you I can take. Yes, kolonks ääni sieltä kuuluu. Oh, why do I get the worst jobs? Mä luulen, että valokuvaaminen ei ole kyllä varmaan kaikkein worst. Se on vaahtoa suusta, se on paniikissa. Bulging veins, cyanosis, bloodshot eyes, odd foaming in the mouth. Clear indications of blunt trauma, possibly inflicted before the victim was in the safe. Bruises,
torn nails, bleeding was severe, and continued at length. Onks on oikeassa poskessa? Clothes are not fully buttoned. Was the victim dressing or undressing? Oikeassa poskessa toi arpi. Ei taida tosta nähdä. Ei. Nyt sehän oli se accomplishment, joka... Eikä se tätä nähnyt se... En mä tiedä, mutta Se on vielä yksi. Toiseen käteen ei pääse. pystyt sä liikkua toiseen suuntaan? Ei, ylöspäin alaspäin menee. Oikein ei mene. Vaikka se olisi... Ei, se otsa ei ole omansa. Korvaan ei pääse. Ja housut jalassa. Ah. Scratching marks. Blood on the safe door could have been left by the victim. What a rotten way to die. Yeah, what a shame. Ja kuka sinä olet? That's about all of you I can take. Onko se sama kuin talha? Oli. The bottle is half empty. Vai half full? No, tässä tapauksessa on half empty. A wine, well enjoyed. Mitä kirjaa on? Sillä vaimolla on ollut suhde. Recently used, but why would Sitä ei silloin ollut Hyvin savuttaa tää takka tänne sisään. Voi tulla sitä häkänmyrkyt. tämmönen Romeo ja Julia -tyyppinen juttu, että se on ollut vihollisperheen... Miksi sä oot nyt kysynyt siitä lasista tosta? Katsotaan ensin kaikki paikat. Se on ollut vihollisperheen pojan kanssa juttuja ja sitten on tullut pitänyt... Mitä se siinä lopussa luki? Mä ehdin noin puoleen väliin. a concert program from 7 years ago. An Augusta Leduca is listed as a harpist in the orchestra. Ka se joutunut jättämään uran sen miehen duunin vuoksi. Ehkä. 2 theatre tickets for Shakespeare's Othello. The performance is tomorrow. Have to respect the classics. Kato, jos mies ei lähde oopperaan, niin sit pitää lähteä jonkun muun kanssa. Tuolla olisi kemikaalista analyysiä tarjolla. -8 ja 10. Nämä olisi mennyt tuolla niinku yksinkertaisemmalla tavalla. Mutta sen verran tyhmää, ettei oikein ole vaihtoehto. Pystyykö erottaa mitenkään? Ei niitä varmaan pysty erottaa, ei. Ei. Jos Puolittaminen on. sä pistät noit 2 ja noit 2 ja sit käännät ton ja lisät sen tohon. Niin, 2. Ei tässä kuin yhdet. niin, mutta tuolla on toi kertaa 2 merkki. Seuraava. Tuo.
Aha. Mikä se nyt oli tämä? Mm. X. Sitten vaihdat ton 6. Ei hemmetti, ei se toiminutkaan. Älä voi pistää niinku, Eiku. Toimiipas. Ei toimikaan. Perkele, anteeksi. Niin täällä on vaan 3+1, niin Ei kun mä katsoin, että siis jos sä tohon lisäät 2, niin sieltä tulee, mut silloin tulee -2. Ja sit sen pitäisi niinku... Se miinustaminen on tässä se, että nyt jos sä ton vaihdat niin ja sit pistät +2, niin siitä tulee -4 eikä -8. missä on paljon punaista? Ei. Tai paljon sinistä? Ei. Au. Tää on ensimmäinen vähän hankalampi. Tai sitä on varmaan tosi simppeliä sitten. Tää taas toisinpäin, tosta tulisi 8, sitä vois laittaa. No tossa olisi 2. Tuommoista sit pistää tuolla on miinus. Täällä on -4 sit sinne. Mulla ei nyt oikein ajatukset riitä nyt tähän tekemiseen. Tänään on tehty 2 -2. Ei kun 2+2. Sitten jos sä lisäät tohon ton, tai käännät sen 0, eiku toisinpäin. Tämä. Niin. 0. Niin. Sitten lisäät siihen ton. Ehkä loppuu. Eli siis yhdistät ne. Se on se ensimmäinen. Sitten otat tommosen 2. Käännät sen. Vaihdat sen merkkiä. No niin, riitti just noi operaatioonit. Mihin sä sitä siirrät? Miksi toi? Ei kun... No niin. Most likely from wine.
Etkö ne siis Augusta Copello, tämä nainen oli Augusta Copello. Niin. Eli se naisella on... Naisella on suhde No joo. sen miehen kanssa. Katso kädenkuva. Se on se veto. Veto. Tai haaste. Johnin laittama haaste. Nicolo. Onko se nyt se, tietää, kun tuo henkilöllisyys sen kuolema? Kenelle tuo äskeinen kirja oli annettu? Kenelle se oli tullut? En mä tiedä. No kun sä oot niin hemmetin nopea noita. Sä luet sillä, että mä ehdin puoleen väliin ja sit mulle tulee siitä kysymyksiä ja sit se on kadonnut. No sen näkee vielä uudestaan. Tuo on varmaan tuo Nicolo Dette sitten. Niin se kuollut. Niin. Kyllä. Tosi kirja. Joo. Well-organized workplace? Mr. Capello is the best. Okay, this chap is seriously creepy. Mikä se kirja toi? Ei, tää on... Joo, oli. Niin se oli... Tää oli se, mikä sulle jäi kesken. Niin, ja se oli sille Copellolle. Mä luin, että sä luit sen jo. Eihän tästä tultu sisään, ei. Ei, mutta se varmaan... Tai siis se joku, joka pakeni. Mä en oikein tiedä, mikä tää pakenemisjuttu on, mutta mä luulen, että se on Tuolla niinku on tätä vilahti. kautta. Täällä on... Täällä on jotain puskia. Eikö se sanonut, että se meni puskista? Siinä oli jalat ja... Jällekin, vai näinkö väärin? Kissa. Se ei ole oikeassa elämässä. Ei. Mä tietysti tunnet, kun se silleen värähtää. Ei muista värähtää. Niin, se on... Ei varmaan löydetty vielä mitään jälkiä, mitä etsiä. Ei. Se menee. No juttelemaan. Mä luulen, että tästä pitää selvittää reitti kuitenkin. Mihin se toinen... Do you know whose keys these are? Probably Mr. Capello's. Police took him so suddenly. I have the same set, but it's more efficient. Has fewer keys. So you don't have access to the entire office? No. Only Mr. and Mrs. Capello have the key to the back door. Mitäs toi oli sanonut? Kato, kun sehän sanoi, että se juoksi sitä jotain naista pakoon. Näkyykö se tässä?
Tossa. I don't know. Niin hemmetin nopea. No, Mitä se Billy sanoi niistä puskista jotain? Mitä sen sanoi niistä puskista? Ja sieltä takaovesta ja... Mä katson, eikö se tässä näy se? Oh, actually, no. Do you know anything about these entries? No. But Mr. Capello is so well organized. I use a different method. Very popular among the Buddhist monks. You create an attic in your mind and... I'm familiar. Keep it tidy, put only necessary information in, remove unnecessary information regularly. What? No, it's called an attic. You just stuff it with everything. You never know what might prove helpful someday. That is profoundly upsetting. I know of it, but forgot. Olisiko tää... Do you know anything else about the dead body in the safe? Well, there is the rule of threes. You can survive 3 weeks without food, 3 days without water, 3 hours in harsh weather, and 3 minutes Of you talking? without air. I'm sorry, did you say something? No, very enlightening, Mr. Lloyd, thank you. Do you know what this note might be about? I cannot presume to know another's mind, of course, but I think Mr. and Mrs. Capello have been having some familial difficulties, probably due to their lack of children. One of my oldest friends helps couples with their relationship troubles, and he always says... You don't have to continue. Oh, well, he says that to me as well. I'm perfectly happy to. No, I insist. I don't know. No ei tossa oikein oo kuin toi yksi. I don't know. Have you noticed anything different about Mrs. Capello recently? Ehkä se mistä Koplokantsista She kysyy. talks to me more when I start my shift. Probably because of the 100 best curry recipes book I'm reading. Oh, and we've been running out of paper a lot lately, so she often sends me out to buy more for her. She's very particular about the paper we use. Only one store on the island stocks it, and it's on the other side of the town. Joo. I'm really fast. Interesting, thank you. Löytyykää jostain joku What can you tell me? Varmaan löytyy. koripaperia. Lähettää sen pois. Very serious about security, of course, since he employed a night watch of my caliber. Not everyone appreciates his strict business approach, though. Store clerks don't seem to last long in the office. Good to know. Enpä uudestaan sinne ulos. Se ei ollut tänne. Olisiko täällä Onko sulla muuten oikein vihje tossa Ei. No tää ei kyllä nyt. Siellä on reilikin poikki. Sitten on hypätty. Täällä ihan kissoja. Oho. Tiirikkaset. A comprehensive set of lockpicks, recently cleaned with no fresh scratches. Passe-muraille. Walk through walls in French. Our thief seems rather arrogant. The letter F is inscribed within a 4-leaf clover pattern. Ei tullut all item. Ei.
Mä ajattelin, että se oli joku paperikasa jossain. Täällä on kiva kylpeä täällä niinku pihalla. Eikä se ei ollut kylpyä ollut. Oliko siitä taskusta jotain niinku siellä evidenssiluettelossa? Sulla on vielä lisää valkoisia pullukoita. Ei varmaankaan. Niin mihin toi vie? Sä et ole koskaan käynyt täällä. Kävin tässä, mä kävin ekan kerran kukkaamassa. Ei tänne kovin pitkälle ulkopuolelle. Tuossa oli semmoset... Ei, noi tulee. Ei, kun noi on... Joo, oli. Renderöinti. Se ei kovin pitkälle tänne jää matka. Katso sitä taskuevidenssiä siellä todistelaatikossa. Siis poliisiasemalla? Ei, kun siellä missä on sun kaikki nämä vihjeet ja todisteet on. Taskua? Niin, siis onko se toi? Ei. Mikäköhän se sit oli se? Niin toi. Tää on selkeästi, että voi katsoa jostain arkistosta. Nyt sun pitää mennä poliisiarkistoon. En mä jaksa enää poliisiarkistoon. Voidaan jatkaa ensi kerralla. Tästä rupee vähän... Rupee terä häviämään. Rupee. Ja vois vielä tutkia tätä paikkaa, kun tää saattaa olla jotain, mitä ei... Jos on jotain, mitä ei ole hoksattu. Tässähän ei ollut all key evidenssiä, ei tullut vielä. Ei kun all evidence. All evidenssiä ei tullut vielä. Ei tässä ole muuta kuin tää nyt sitten. Law enforcement. Ymmärrätkö sä, mikä toi tehtävä on? Se on se, että sä et saa kertoa kellekään, että sä et ole poliisi. Että sä et ole oikeasti poliisi. Sun pitää koko tehtäväajan esiintyä poliisina. Tätäkään me ei käytetty, että valokuvaus. Oli se yhdessä. Ei, mutta siis pitkään. Ei niin. Tässä otin sen... Toi on toisaan puolella. Tuolla on. Taulussa oli. Se voi olla, että se on se, mikä puuttuu. String, security, peace of mind. Tacky. Well, you know, that's your opinion, good sir. No niin. No nyt tuli. Mä mietin, että se on varmaan joku tommonen, että se puuttuu joku. Mä oon vähän hämmentynyt, että ei löytynyt paperikasaamista, missä olisi tuossa ollut niinku käyttämättä paperia jossain nurkassa. Arkisto varmaan sitten seuraavaksi. Niin. Kumpi se arkisto ton sitten olisi? Eikö toi ollut... Toi poliisiarkisto varmaan. Poliisiarkisto, kun eikö ne ollut niitä burglareita? Varten. Me menen tutkimaan sitä tällä erää, mutta me juoksetaan valmiiksi sinne, niin sitten voi jatkaa siitä, kun seuraavan kerralla pohtii, että mitä hittoa tässä piti tehdä. Miksi me ollaan poliisiasemalla? No se en tiedä, mutta tuleeko se mieleen, mutta... Löydä se poliisiasemalle enää. Tää on ruutukaavaa aika... Tai silleen, että kun jos katsot, että... Trattoria. Help me, please. I'm sorry, but I can't help, officer. Tässä on siellä chiliä ja... Chiliä ja... Pikku chiliä. Se on Täällä on jotain. joku... Spillage.
Tässä oli kyttys. Joo. Jatkamme tässä sitten taas. Joo. Ensi kerralla.